Patsu. No niin, moro. Morjesta. Ja tervetuloa kaikille katsojille tänne Odi Inkin tiloihin. Me tullaan tänne aina Savovollan kanssa suunnittelemaan, juonimaan kaikkia uusia videosarjoja, koska täällä luodaan taikuutta. Ja toi lihaskönttä tuossa vieressä on savolaisen Risto. Morjesta kaikille. Ja Risto on siis meidän lentopallojoukkueen fysiikkavalmentaja, ja se on keksinyt jotain hauskoja ideoita tuon meidän suupalttiin Severi Savonsalmen päämenoksi. Niin mistä se on kyse? Jees, eli Severihan on tämmönen rajattomalla itseluottamuksella varustettu 18-vuotias lupaus. Mutta tosiaan suu käy. Ja meillä on lahjakin antamatta Severin 18-vuotissynttäreiden kunniaksi. Niin tänään sitten olisi tarkoitus antaa lahja. Ja tosiaan pelaajat sanoo, että sitä ei saa mitenkään hiljaiseksi. Se on koko ajan äänessä. Ja mä annan sulle tehtävän, että keksi jotain niin räväyttävää, että se jätkä menee hiljaiseksi. Niin sä oot sitten löytänyt verkkauksen Suomen mestarin tähän hommaan. Jep. Katsotaan, kuinka äijän käy. Et meillä on fysiikkatreenit tuossa illalla ja pojat on autotaan tietämättömiä tästä asiasta. No niin, tervetuloa tänne Savolle. Täällä alkaa kohta tapahtumaan. Jengi luulee, että tänään on palauttava treenit, mutta Risto on tehnyt valheellisesti tämmöisen ohjelman. Ja ne luulee, että niillä on palauttava treeni tänään, mikä on pakko tehdä, mutta sitähän ei ole pakko tehdä. Tanssijat tulee tänne puolen tunnin päästä piiloon. Joukkue tulee tunnin päästä. Eli täältä Severi tuodaan tänne ja hän istuu tohon tuolille Riston valheellisen selityksen johdattelemana. Ja, eli täällä on yksi kamera ja tässä on se salaisuus. Eli mimmit on täällä odottamassa piilossa silloin, kun jengi kävelee sisään, niin ei tiedä yhtään, mitä on tulossa tapahtumaan. One, two, three, go! Ilmeisesti olitte kolmen aikaan yöllä kotona, Radic Houston. Yes. Niin ei ole siis tarkoitus, että tänään nyt hirvittävän kovasti reenataan. Tehdään huoltava harjoitus. Noita liikkeitä katsotaan nyt, miten kipeänä itse kukakin on tietystä paikoista. Kaikki valinnat löytyy tuolta alhaalta. Että kannattaa vaikka ennen sitten sitä raskasta punttia, niin tehdään niitä. Pallo! Tonne, pakara alle, ei mielellään Severi sinne sisään. Tämä Savovolle on semmoinen hauska ja mielenkiintoinen paketti, että työ ei ole helppo. Et meillä on noi juniorit, sitten meillä on esimerkiksi mitkä? Voimakkaat juniorit. Sitten meillä on Kaatoraslo Häyrinen siellä, että jos kaikki olisi sillä fysiikalla, niin tähän touhu olisi tosi helppoa. Ja sitten on nämä vanhukset, joita pitää suunnilleen eri kepperillä teippailla yhteen. Jalat ja kädet ei irtoa. Tää on semmonen kombo. Fysiikkavalmentajana mä haluan, että me pidetään niitä ominaisuuksia, mitkä me ollaan tossa kesän jälkeen saavutettu. Että ne ei lähde tippuu. Kausi pitää pystyä pitämään niitä yllä. Miten Severi, jengi puhuu täällä aika kova ääni, että sä oot aika kova mies suusta. Että sut saisi niinku hiljaiseksi. Ei mua saa hiljaiseksi mitenkään. Miten sulla on eri mennyt? Tulepa tänne. No. Mä oon lähdössä sinne reissuun. Niin mä oon vähän huolissani, että miten sä jaksat keskittyä tuolla reeneessä, kun mä en oo vetäis sun. Niin nyt istut siihen. Ja oot siinä niin kauan, kun mä tuun takaisin. Ymmärrätkö? Et liiku mihinkään sieltä. Severillä sellainen pieni yllätys, se täytti 18 vuotta, me ei ole annettu sille lahjaa. Siellä on Suomen mestarit verkkaa ja vetää nyt pojan eessä. Paljon onnea!
hiljaa. Oli! Kyllä se vähän hymyili. Mä oon ihan sanat. Terkkuja vaan. Me reinataan tälleen täällä päin. Että näitte äsken vähän pientä palaa, mikä oli twerkkausta. Mutta se on paljon enemmän kuin semmoista provosoivaa tanssia, koska tämä tanssilajihän on alunperin Länsi-Afrikasta. Ja kansa muutenkin tanssii sitä lajia, kun mennään naimisiin, kun on bileet, ihan kaikenlaisilla tapahtumilla. Ja kaikki lapset, naiset sekä miehetkin sitä pääsevät tekemään. Ja mun puolesta ja Millankin puolesta paljon onnea tsemppiä pojille kaudelle, paljon energiaa. Ja voitto. Yes. Thank you.